voittoon ajaa Marko Heikkilä Mynämäen urheiluautoilijat Toyota Starletilla 2.17.6. Ja Markohan on nyt siis SM:ssä kakkosena ja hänellä on 47,5 pistettä. Kakkonen tässä luokassa 3 on Mika Polvinen ja Toyota Starlet 2.22.3. Ja kolmas on Marko Sinivuori, Toyota Starletilla 2.22.4. Ja luokan 3.4 on Teppo Peltoniemi, Toyota Corolla GT 2.23.4.